Moi! Mä oon Ella ja tervetuloa 5 päivää ennen jouluaattoa vlogin pariin, joka julkaistaan jouluaattona, eli jouluaattovideo periaatteessa. Tai viimeistään joulupäivänä. Mä en vielä ihan täysin tarkkaan tiedä, mutta kuitenkin siinä holleilla. Tänään on siis perjantai 19. päivä. Mä hengaan tässä meidän portailla tällä tosi tyylikkäästi nitisää, mutta alusta nyt tämän videon idean teille. Mun piti siis kuvata jo maanantaina, että niin kun, semmoinen, mitä mä neulon viikossa ja millainen on mun viikko ennen jouluviikkoa ja mitä mä teen ennen jouluaattoa ja muuta tämmöstä. Mutta mä unohdin kuvata maanantaina, sillä ei oikeastaan tapahtunut mitään. Tiistaina mä muistin kuvata, mutta suunnitelmat muuttui niin paljon, että siinä ei ollut mitään järkeä. Mun oli siis tarkoitus kuvata sellaista tosi joulusta pätkää. Mä leivon joulutorttuja ja sitten tehdään vähän joulukoristeita ja koristellaan joulua ja neulotaan jotain kivaa, mutta sitten se jäi kuvaamatta, koska saatiin viestiä, että meidän sormukset tuli huollosta, niin lähdettiin sitten hakemaan niitä. No siis mun vihkisormus oli vuosihuollossa, koska se ostettiin puoli vuotta ennen häitä. Ja sitten kihlasormus oli, vihkisormus oli myös kaiveruksessa, miehen kihlasormus oli myös kaiveruksessa. Ja sitten mun kihlasormus oli puhdistuksessa, niin saatiin viestiä, että ne on nyt haettavissa, niin käytiin sitten hakemassa ne. Ja sitten keskiviikko torstai oikeastaan tapahtunut mitään ihmeellistä. Tai torstaina, eli siis eilen kun tänään perjantai, niin käytiin, tai siis minä kävin katsomassa sirkusesitystä. Oli hyvä esitys. Ymmärtääkseni loppuun myyty. Sinne ei nyt taida saada lippuja, plus että kun tää video tulee julki, niin esitykset on ymmärtääkseni jo menneet kaikki. Se on siis jouluesitys. Ja sitten mä kävin pyörähteessä mun vanhemmilla. Mies toi koirat sinne. Eli koiria nyt ei ole kotona, vaan ne on mun vanhemmilla hoidossa. Koska me lähdetään tänään Vaasaan. Ja tullaan sieltä huomenna kotiin. Sunnuntaina olisi tarkoitus kuvata adventtivideo. Ja maanantaina mulla on kynsihuoltoa ja lomaa. Samoin tiistaina on vapaata ja loppuviikko. Mutta ei ole niin kuin sitten suunnitelmia. Aattona mennään syömään miehen vanhemmille ja sitten 25. päivä mennään sitten mun porukoille. Ja sitten tää video tulee jossain siinä välissä. Niin tämmöinen pieni alustus nyt tähän. Ja ajattelin ottaa teidät mukaan tosiaan nyt näihin päiviin. Mä oon tässä tehnyt töitä ja lopetellut tältä päivältä. Koska mies tulee kohta kotiin ja sitten me lähdetään sinne Vaasaan ajelemaan. Niin päästä sitten mukaan ja näytän sitten, että mitä mä neulon ja muuta. Tässä nyt voisi olla tää ensimmäinen neule, mitä mä oon tänään puuhastellut. Eli tää on ruusia. Mä siis päättelin tästä nyt langat. Pitäisikö mä laittaa toikin valo päälle? Hihoista tuli vähän liian pitkät, niin mä käänsin nää resorit. Koska mä tykkään, että ne hihat tälleen lepattaa. Niin. Nämä on kyllä oikein pituiset, tai siis, että en tehnyt yhtään pidempiä mitä siinä ohjeessa, mutta niin. Mutta tämmöinen tästä nyt tuli. Ihan kiva. Ja mä otan tän sinne Vaasaan mukaan, niin sitten näkee, että millainen tää on nyt niinku käytössä.
Niin tämän mä tänään päättelin. Blokkasin tän toissapäivänä. Ja tää pari päivää tos kuivu. Mutta nyt valmis. Ja. Sitten otan sukan mukaan sinne. Näytän sen teille sitten vähän myöhemmin sinne Vaasan reissulle. Ja jos mä oon nyt siis tehnyt laskelmia, että ne sukat, mitä mä nyt tein, niin olisi sit valmiita sunnuntaina. Ja sitten mulla olisi parit lapaset, niin mä etsisin tehdä myös siinä jouluviikolla. Eli valmistuisi ennen uutta vuotta ja sitten mä ajattelin, että mä voisin tehdä sitten ehkä pari aloitusta. Ehkä sukat ja paita. Mutta pitää nyt vielä pohtia, että mikä paita. Mulla on vaihtoehtoja. Niin. On sitten sille joululomapätkällekin ja uuden vuoden aikoihin jotain neuvottavaa. On muutettu tuolla se yksi huivi, mutta mä en tiedä jaksamista sitä neuloa. Ja tosiaan lähdetään jossain 5 aikoihin varmaan ajamaan sinne Vaasaan päin. Pitää käydä, alataan autoa ja matkalla ja sit syödä, niin me ollaan ehkä, onko se nyt sitten yli 11 aikaan, kun tästä ajaa joku 5 tuntia sinne. Niin se on vähän niinku hotellilla ja suoraan nukkuu. Ja sitten huomenna olen suunnitellut suuntaavani Knitting Barberille katsomaan True Crime Yarns valikoimaa. Mulla on vähän suunnitelmia ehkäpä niiden osalta, vaikka mä oon sanonut, että mä en osta lisälankaa, mutta jos mä nyt menen niin kuin Vaasaan asti, niin ja he pitää mulle sitä kauppaa siellä auki, että mä voin tulla ihmettele sitä, niin kyllä mä jotain sieltä ostan. Ja jos joku miettii, miksi mennään Vaasaan, niin siis mun miehellä on meno siellä. Niin mä menen sitten niin kun seuraksi. Ajomatkaseuraksi lähinnä. En mä sinne miehen tärkeää menoa mene. Voisin tietysti myös hengata siis hotellilla 12 asti, mutta mä ajattelen, että mä saisin itseni aikaisin liikkeelle ja voisin pyörähtää siinä Knitting Barberilla. Ja sitten pyörähtää siinä Vaasan keskustassa, kun en ole ikinä siis Vaasassa käynyt. Niin otan teidät sitten sinne mukaan. Ja kuvaan varmaan sieltä Knitting Barberilta. Tai kysyin, että saako kuvata. Niin, saa kuvata. Niin otan teidät sitten mukaan. Niin te muutkin, jotka ette ikinä ole olleet Vaasassa, niin pääsette sitten sinne mun mukana. Mä tykkään tosi paljon katsoa semmosia videoita, missä on esitelty jotain lankakauppaa. Esimerkiksi Kiukkulentu teki justiinsa kuitukeijusta semmosen esittelyvideon. Ja sitten Katri Helena teki tuolta Pirjo-Liisan, mikä se on, nettikahvila. Lankanettikahvila, nettilankakahvila. Nyt katos nimi. Pirjo-Liisan. Joku nettikahvila se nyt oli. Mä laitan vaikka linkit tonne kuvaksi, niin voitte käydä katsomassa videot ja vierailla sitten niiden verkkosivuilla. Kävin myös siis molempien verkkosivuja ihailemassa. Totta kai pitää käydä katsomassa itsekin, että millaista lankaa sieltä löytyy. Mut sitten silleen rajoitin, että en nyt sitten tilaa mitään. Mutta sekin on tosiaan se Pirjo-Liisan nettikahvila siellä Vaasassa, niin mä mietin, että jos se on auki, niin sekin on tietty yksi mahdollinen pysähdyspaikka. Muistaakseni se oli auki lauantaisin 11:00–2:00. En ole varma, mutta käykää katsoa sieltä. Nettisivulta varmaan löytyy infot. Mut joo.
Ja sitten ajellaan sieltä takaspäin ja mä pääsen ajamaan. Meillä on siis uusi auto ja mä en ole ajanut sitä vielä. Ja me pohdittiin, että ajaks mä nyt sinne Vaasaan päin. Todennäköisesti en, kun on pimeää. Niin ehkä vähän, kun en kauheasti aja, niin vähän silleen riski lähteä ajaa pimeällä uudella autolla. Niin sit sieltä Vaasasta päin takaisinpäin, niin sitten ajattelin, että voisin kyllä kokeilla sitä meidän autoa. Mikä tarkoittaa sitä, että nyt kohti Vaasaa, kun lähdetään, niin mulla on aikaa neulaa. Niin katsotaan, miten pitkälle se mun sukka etenee. Otan sen mukaan. Ja sit mä näytän, että millainen sukka se nyt siis on. Mutta nyt oli aika pitkä alustus, että mitä kaikkea tässä nyt tapahtuu. Mutta ihan vaan, että ihmettele, että yhtäkkiä ollaan autossa ja sitten ollaankin jossain toisella puolella Suomea. Mutta tämmöinen viikonloppuplääni. Ja tosiaan sitten huomenna tai sitten sunnuntaina käydään hakemassa koirat kotia. Hoidosta. Tulee niillekin vähän jännitystä. Kun ne menee sitten kuitenkin taas ensi viikolla mun porukoille ja ne ei ole siellä taas hetkeen ollut, niin sitten kun ne nyt ehkä siinä vähän osaa taas asettua, niin sitten ehkä se joulun syöminkin hetki ei ole sitten ihan älytön härdelli. Näin mä toivon, katsotaan miten käy. Mut nyt pakataan kamat loppuun. Ja mä voisin itse näyttää sen päivän toisen neuleen, mitä mä oon edistänyt. Ja sitten sukan, minkä mä pakkaan mukaan, niin mä näytän senkin teille nyt seuraavana. No nyt on vähän kummallinen kuvakulma, mutta ehkä se haittaa. Tää nyt oli kyllä vähän pussukka. Tossa oli yksi neule, mitä mä myös ilmeistelin tänään. Mutta mä voin näyttää sitä teille, koska se on salainen testineule. Heti kun mä voin, mä näytän, koska se on aika siisti. Mutta tein tätä. Isokäden 3-kertaista buklealangasta. Peliteknitin, oliko tää nyt Louisianassa Weather? Niin tää on näin pitkällä. Vielä puolet helmaa vähän lisää, niin sitten tossa sopivan pituinen. Joo, joku 10 senttiä vielä tuohon helmaan pituutta. Mutta tää on nyt semmonen, että mä en voi tätä kovin pitkiä aikoja neulaa, koska mulla menee hartiat jumiin tästä ihan sikana. Mä siis toissapäivänä neuloin, niin mulla oli eilen hartiat kipeänä. Ja kävin sitten töiden ja sitten sen sirkusesityksen välissä 30 minuutin pikahieronnassa. Niin nyt mulla on selkä ihan siis sikakipeänä, koska sitä runnottiin niin paljon. Niin tätä edistin nyt ihan vähän, en mitenkään paljon. Et mä ajattelin, että jos mä neulon tätä vaikka puoli tuntia päivässä, niin tää etenee sitten sitä vauhtia, kun etenee. Tää on sinällään aika hidas, koska tässä on tosiaan 3-kertainen tää lanka. Tämmönen bukle. Ja nää massiiviset ysinpuikot. Ja tässä tosiaan yhtenä ongelmana on se, että mä en tiedä miten mä teen nää hihat. Koska mulla ei ole ysin hihapuikkoja. Ja tässä kaapelissa on paksuutta noin 3,5-4 milliä. Eli nämä on aika paksut, nämä kaapelit. Niin totta kai paksut puikot, paksut kaapelit. Mutta että onnistuisiko semmoinen luuppaaminen tohon hihaa vai venyttäisikö se sinne semmoisen raidan. Periaatteessa jos se luuppaisi silleen, että se tavallaan luuppaa sitä niin kuin yhdellä lenkillä tästä niin kuin täältä alhaalta, niin eihän se sitten periaatteessa ehkä näy niin pahasti. Niin se voisi olla yksi vaihtoehto. Mutta tämmöinen etenee hyvin hitaasti. Ja mä mietin, että mä voisin ottaa jonkun toisen paidan, mitä voisi sitten edistää vähän nopeampaa. Että, tää puoli tuntia päivässä tahti, että ei ehkä kovin
nopsasti tätä. Ehkä pääsiäiseksi voisi saada valmiiksi, en tiedä. Katsellaan. Ja sitten se sukka, minkä mä otan mukaan. Se on täällä. Niin, tää on sitä nurjan lankaa. Ja sen mä huomasin, että tää päästää väriä tää lanka aika paljon. Kun mä neulon tätä, niin mulle tulee tähän sellainen oranssi raita. Ja toinen juttu, minkä mä neuloin, mä tein i-kordit siihen tällä. Tai i-kordia siihen tällä. Niin se on valkoista lankaa. Niin tää on vähän levittänyt sitä väriä joihinkin kohtiin. Mikä oli vähän ärsyttävää. Et en huomannut sitä i-kordia tehdessä, että tätä päästää väriä, mutta huomasin nyt kun neulon tätä sukkaa, että tätä päästää väriä. Mutta tästä tulee siis... Ne on tuolla ne sukat. Juink. Tämmöiset sukat. Nää on ruskanlehden lankaa värissä suklaahippu. Tää on sitä DK Merinoa. Tämmöiset perussukat. Varsi ohjistettu hollantilainen kantapää. Ja leveä nahkavennus. Niin tämmöiset sukat. Ehkä inaan pidempi varsi tulee noihin, mutta missä se on? Tuolla. Ollaan jo kuitenkin... Mistä otetaan toi puikko pois? Aika pitkällä. Eli ton verran enää. Niin päästään tekee kantapäätä. Niin nämä mä nyt otan sinne Vaasaan mukaan. Niin katsotaan miten pitkälle päästään automatkalla. Mä veikkaan, että ainakin tää resori tulee valmiiksi ja päästään tohon kantalappuun, mutta saadaanko kantalappu valmiiksi on sitten toinen kysymys. Vähän riippuu, että mitä muuta siinä matkalla puhastelee sitten. Se lähtee mukaan. Ja sitten... No, spoiler. Jos olet ystäväni Sonia, aina katso tätä videota, paitsi sitten kun me ollaan taas nähty uudestaan. Koska mulla oli lapaset mun kaverille ja tästä langasta. Tää on tosi vanhaa nallea. Tämmönen sähkön sininen. Airamin sininen, Halabellon sininen. Lego sininen, niin sanotusti. Ja mä tein tästä lapasta. Hänellä oli siis hänen äiti tekemät lapaset. Hän ei viitti käyttää niitä, koska ne on niin hienot. Niin mä ajattelin, että mä teen kopiolapaset hänelle, niin hän voisi käyttää näitä. Mutta näin pitkälle päästiin. Kunnes mä totesin, että tuo lanka ei tule riittämään. Eli mä tarvitsin 20 grammaa tätä. Mutta tätä ei enää saa ostettua. Tää on ehkä parikymmentä vuotta vanha lanka tai jotain. Ja mä kyselin Instagramissakin, huutelin, onko kellään tätä. Niin ehdotettiin vaan niinku siis sitä, mikä on nyt myynnissä se lanka. Joka on lähellä tota, mutta se ei ole niinku ihan samaa. Mutta se mikä oli ihanaa oli se, että ihmiset oli niinku etsineet lankavarastoista ja laittaneet kuvia, että onko se tämä lanka, mitä etsit. Ja että on niin avuliaita ihmisiä. Niin kiitos kaikille, jotka laitoitte viestiä. Mutta harmillisesti siis kellään ei ollut sitä lankaa. Ja tästä nyt puuttuu peukalo, koska totesin, että ei tule tästä lapasta. Mutta mä mietin, että jos sitä lankaa nyt jostain sijonaantuu lisää, niin sit mä voin tehdä tälle parin. Ja tosiaan mä pärjäisin niinku jollain 20 grammalla ehkä. Vai 50? Mä en muista. No mut vajaan kerran riittää. Mä en tarvi 100 grammaa. Niin sit mä voisin tehdä tän loppuun. Mutta me käytiin... Onko se edes tässä se lanka?
Onks mä tuonut sen? On, se on tuolla takana. Niin, me käytiin Prismassa ja me nyt sitten ostettiin tätä lankaa, mitä moni mulle sitten ehdottikin. Eli tää on väri 160. Ja ymmärtääkseni tää on väri 130. Et näissä on tämmönen pieni ero. Että tää on ehkä enemmän tämmönen murretumpi. Ja tää on sitten tämmönen sähköisempi. Mä ajattelin, että jos mä nyt sitten tästä saisin nyt vaikka ne lapaset tehtyä, niin ehkä se on ihan ok. Nyt mä aloin miettiä, onko tää edes nallea tää toinen lanka. Vai onko tää 7 veristä? On se nallea. Se on vaan paljon pömpsempää. Tai semmoista... onkohan tää niinku löyhäkieteisempää tai... Tässä on jotenkin niinku... Tää lanka on pulleemman näköinen kuin tämä lanka. Mut se silti on niinku nallea. Tai kun ne vetää, niin sit ne on niinku yhtä paksua. Jännä. Mut anyways, tästä nyt sitten aloitan. Mä oon samanlaiset lapaset, niin mä mietin, että ottaisinko mä nyt nääkin sit mukaan. Et jos tulee tylsä paikka, niin voi sitten tehdä lapasen siihen väliin. Sitten mä kyllä ehkä tarviin taas puikat. Koska näistä taisi olla mun 3:setkin. Niissä on mun 3:set kiinni. Ja noin mä haluaisin tehdä kans 3:sella. Olisiko meillä 3:set? Niin ja tästä mä puhuin sillä yhdellä videolla, missä me oltiin Emilian kanssa juotorilla. Että mä teippaan mun puikot tämmöisellä teipillä. Niistä nää löytyy täältä tämmöisenä settinä näppärästi. Ja onks noin on kyllä 3,5. Sitten kun tietää mitä etsii, niin sitten ne kaikki tulee niinku kerralla tälleen näppärästi nopeasti. Ja joku jakoi Instagramiin, että siis sama periaate semmoisesta puhelinlankaponnarista, kun leikkaat pätkän, niin se pyörähtää siihen niiden puikkojen ympärille. Ja sitten ei ole väliä, että minkälaiset puikot, kun se pitää sen jotenkin näppärästi kasassa. Niin kätevä. Mulla on tuolla joku ponnari, just semmonen ponnari. Niin mä mietin, että voisin kyllä ehkä mahdollisesti niin kun leikata sen ponnarin, koska mä en sitä tarvii tai siis käytä, koska mun hiukset... Tosi moni sanoo, että puhelinlankaponnari ei revi hiuksia, että se on tosi hellävarainen, mutta mulla jää aina solmuu hiukset siinä, niin se on mulle vähän turha. Niin voisin ehkä olla villiä kokeilla sitäkin kikkaa. Onko teillä jotain muita puikon säilytysvinkkejä? Jos on, niin kertokaa tuonne kommentteihin. No nyt mä jatkan tätä pakkausta. Tää tarvii kaveriksi vielä jonkun valkoisen. Ja mietin tätä. Sitten mun loppuu tää lanka. Jos mä löydän tähän sen sinisen. Niin etsitään tälleen joku oma valkoinen tuolta jostain aiemmasta. Ja sitten lähdetään kohti Vasaa. No niin, nyt ollaan Parkanon AVC:ltä lähdössä. Pidettiin 5% lataustauko. Voin nyt esitellä. Sukkaa on tehnyt vähän, mutta täällä on niin pimeät noi tiet. Niin vähän ikävä tehdä. Ja sitten niin, toi kattovalo mä voisin pitää sitä, mutta se on vähän ärsyttävää, mutta periaatteessa nyt olisi ehkä varsin valmis. Mulla oli ne toiset sukat täällä
niin se on nyt aika samanpituinen, niin sitten tuossa kantapää seuraavana. Nyt ollaan päästy Vaasan ABC:lle. Käydään tässä syömässä ja sit mennään hotellille ja tyyliin nukkumaan. Kello on... Mä en tiedä enää. 10. Joten... Joo. Sitten aamulla aamupala ja sitten ihmetellään, että mitä sitten tehdään. Ja minkä aikaa. Mutta nyt tuohon ABC:lle syömään Heseen, koska siellä ei ole enää alakartteja eikä nappipöytä auki. Tai mikään mukaan. Mutta eiköhän sieltä jotain saada. No niin, nyt on käyty aamupalalla. Mä oon tässä tekemässä lähtöä. Mulla on täällä repussa se sukka, mikä on nyt ihan vähän pidempi kuin se meidän mallisukka. Niin seuraavaksi voisi laskea siitä kerrokset ja sitten tehdä kantapäätä. Kello on tosiaan nyt 9:30, niin lähdetään tästä nyt liikkeelle. Ja mennään sinne Knitting Barberille. Ja sitten sen jälkeen mä mietin, katselin, että Pirjo-Liisan Neulen nettikahvila olisi auki 11, niin voisi ehkä suunnata sit sinnekin ihmettelemään. Mut joo, tuolla on aika tuulinen päivä uskoisin. Tuossa menee siis pilvet. Tummia pilviä, paljon tummia pilviä, vähän tyhjää taivasta ja sitten nuo pilvet menee silleen ihan super vauhtia, tosta vaan pyyhältää ohi. Ja eikä, että tuolla saattaa olla aika viileä. Mutta onneksi meillä on villakangastakki päällä. Tai siis minulla on. Niin sitten on pipo ja kaulalina, jos tulee niinku superkylmä. Mä ajattelin jotain rantareittiä sinne kävellä. Toinen vaihtoehto olisi ollut joku megasilta kai. Mä siis on ollut aikaisemmin Vaasassa, niin mä en tiedä näitä paikkoja. Mutta mä nyt katselin, että päästäisiin tuolta jotain kautta. Tai 2 eri kautta. Mutta joo, mä laitan tämän pipon tänne reppuun kyllä vielä toistaiseksi. Kyllä toi näyttää, että tuolla alhaallakin nuo jouluvalot heiluu. No katsotaan miten kylmään sen saa sitten tosta nopsasti napattua, jos on tarve. Missä mä nyt hengatkaa siellä hetki. Ja käytiin tossa tosiaan, niin minultahan me tultiin tänne illalla siellä Hesessä, ABC:llä. Joo, kun musta näkyy vaan tommonen varjo ja no, ehkä te pärjäätte. Niin käytiin siellä Hesessä ja sitten ladattiin vähän autoa, tultiin tänne. Ja sitten siinä 11 pintaan oltiin tosiaan tällä hotellilla. Vai olisiko se ollut puoli? No kuitenkin täällä vähän järjesteltiin vaatteita huomiselle tai tälle päivälle ja muuta. Taakse se jäät nyt johonkin, että jos mä puen tässä päälle samalla. Voitte olla tää kaapissa. Jos te siellä pysytte. Hyvä. Haluatteko te tuohon ylemmälle tasolle ehkä? No, ehkä siinä on ihan ok. Niin Ja sitten herättiin 7:30, käytiin aamupalalla, joka oli mun mielestä ihan hyvä. Nyt te ette kyllä näe mua yhtään varmaan. Mutta täällä mä olen. Otin myös mun uudet ukit talvikengät messiin. Mä ajattelin, jos täällä on vähän viileä tai lunta, mitä täällä nyt ei ollut, niin nämä olisi ehkä hyvät kengät. Mutta tosiaan aamupalalla ja
Siis siellä oli riisipuuroa ja mä en niinku ollut tajunnut, tai siis kukas toi nyt oli? Nurin oikein kesken kanavan Päivi. Olin itsenäisyyspäivän aikoihin käynyt hotellissa Porissa. Mä linkkaan myös hänen kanavan tohon alas. Tästä tuli nyt tämmönen, miten mä sanoisin, name-doppausjakso, että mä kehun kaikkia tilejä, mitä tulee vaan mieleen, mutta ehkä siellä on jollekin jotain uusia kanavia, niin voitte käydä katsomassa. Mut niin, Päivi oli siis ollut tuolla, tää mikrofoni. Tuolla. Ehkä te siitäkin kuulette. Hotellissa Porissa itsenäisyyspäivän aikoihin. Silloin mä en vielä tiennyt, että tulee Vaasa-reissu. Tai että minä tänne tulisin myös. Koska sen mä päätin vasta tällä viikolla, että tulen ajomatka seuraksi. Että voin siinä neulaa sitä sukkaa, eipä se nyt siinä sitten pelkästään edennyt kauheasti, mutta on siinä nyt se varsin valmis kuitenkin. Oli siis niin pimeitä ne tiet, että oli vähän vaikea neulaa. Mut joo, siihen riisipuurot takaisin. Huomaa, ettei ajatus niinku yhtään kasas koko ajan poukkoilee, mutta siis hän oli sanonut siinä, että hotellissa oli riisipuuroa ja sit se oli loppu se 1 päivä ja mä en muista monta päivää hän siinä nyt oli, mutta kuitenkin. Niin mä ajattelin, että vitsit, onpa ihanaa, että hotellissa on riisipuuroa ja no mä en ollut siinä vaiheessa syönyt vielä yhtään riisipuuroa ja mä vaan haaveilin siitä. Nyt mä saan teidät takaisin tänne. Taas teidät nyt tänne jonnekin. Tänne jonnekin. Kiinni. Olisiko siinä hyvä? Ehkä siinä. Noin, nyt ei tuule mikrofoni myöskään. Mut niin. Onpas tässä nyt, ollaan tässä vaikka tässä valon olla. Niin, mietin, että onpa ihanaa, että on niinku hotellissa riisipuuro. Ja että oispa riisipuuroa. Sitten me käytiin Emilian kanssa joulutorilla, sain riisipuuroa. Menin siihen vanhemmille yöksi, niin siltäkin aamu riisipuuroa. Ja sitten kun me tultiin tänne, niin enhän mä tajunnut ennen kuin mä näin siinä aamupalabuffessa, että täällä on riisipuuroa. Niin se oli kyllä kiva, otin sitä. Ja tosiaan hotelli, missä ollaan, niin on Vaasan Sokos Hotel Royal. Voin suositella. Siellä aamupalalla oli kaikkea muutakin sellaista itse tehty jotain tyylistä. Kaikennäköistä pientä vähän erilaista juttua. Niin oli mun mielestä ihan hyvä aamupala. Mut lähdetään nyt sinne Knitting Barberille. Jos hän siellä jo odottaa meitä. Käydään tekemään toi check-outti eka. Täällä oli siis myös ihan superkiva iltahenkilökunta. Siis hauska. Ja rento. Kato, ettei jäänyt mitään. Se olisi perinteinen. Ei kai täällä ole. Ei oo. No niin, hyvä. Siitä lähdetään. Mitenköhän tää toimii kaikki pois? Minne täältä?
No niin, nyt on siellä Knitting Barberilla käyty. Esittelen nää joskus myöhemmin. Täällä on aika synkkä, märkä ja tuulinen päivä. Ja nyt ehkä sopii tähän lauantaihin. Mutta vähän välillä aurinko vähän niinku muka loistaa tuolta pilvien välistä kuitenkin. Niitä on tosi nättejä, siis vanhoja taloja. Sellaisia puutaloja. Mutta nyt katsotaan, että menenkö kahvilaan istumaan ja neulomaan vai menenkö sinne Pirjo-Liisan butiikille vielä ihmettelemään. Musta tuntuu, että rahat on nyt vähän niinku käytetty näihin Knitting Barberin juttuihin. Että sieltä mä en kyllä sitä välttämättä mitään osta. Mutta katsotaan nyt mihin tässä päädytään. Mulla ei ole vieläkään tietoa, että mihin aikaan me ollaan lähtemässä sitten kohti Helsinkiä. Kello on nyt 10.50, mutta siis ei ole mikään kiire. En sitä meinaa. En vaan tiedä, että mihin kaikkea mulla on tässä nyt niinku aikaa. Jos mä menen johonkin kahvilaan, niin onko se sit niinku heti lähtö vai ollaksii vähän pidempään istumassa. Niin sitä en nyt sitten tiedä. Et siinä mielessä se lonkakauppa voisi olla kivempi. Et siinä nyt ei sitten, jos tulee äkkilähtö, niin no en mä kyllä äkkilähtöä tuu, mutta siis jos käsky käy, että nyt pitäisi mennä jonnekin vaikka syömään tai jotain, niin olisi sitten valmiina. Mut joo, katsotaan mihin me päädytään. Jos mä jotenkin en tiedä. Toivoin, että täällä päin olisi ollut lunta jossain, mutta ei ollut koko matkalla näkynyt lunta. Mun kaveri sanoi, että Kajaanin korkeudella oli vielä lunta ja jäätä, kun hän ajoi Rovaniemeltä Helsinkiin. Mut sit se loppui. Ja mä olen ehkä vähän optimistinen. Niin mä tosiaan laitoin nää kengät. Mutta no, täällä kuitenkin tuulee. Tein tästä jaloista kylmä ainakaan. Jos ei muutenkaan kyllä kylmä. Mutta joo. Mutta ostotteen esittely tähän väliin. Mä kävin Vartialaitessa. Siellä oli joku sukkatarjous, niin mä ostin meille merino-sukkia. Sitten lankakauppa-ostosten esittely. Kävin siellä Pirjo-Liisan Neule nettikahvilassa. Ostin Rymin 3 millin koivuiset puikot, koska mulla on vaan yhdet 3 millin puupuikot, kun ne on katkeillut ne jotkut. Sitten tämmöstä Concept by Katian Symmetric Socks and More Infinity lankaa. Tää on niinku itsestään raidottava ja siinä on tommoinen väriraportti. Niin hän oli tehnyt yhdet just tästä väristä, niinku tämmöiset sukat. Ja sitten toiset, että sit jäi niinku ton verran niinku varsiin molempiin. Ja sitten teki terät niinku toisella värillä. Niinku mulla jää niitä, tai mulla on niitä jämiä, niin mulla on sitä silmäsolmun punaista ja sit mulla on jotain harmaata, niin mä ajattelin, että nää vois nyt matchaa sit niihin väreihin, niin sit saa käytettyä niinku kaikki. Kun toi oli fingerivahusta. Ja sitten sieltä löytyy nyt tämä sähkön sininen. Tää ei oo kyllä nalle, tää on
Regian Six Ply. Mutta tää menee niinku nallan kanssa, kun tää on about saman vahvunen. Niin tää on nyt se sähkön sinne, mitä mä oon etsinyt. Nyt mä saan ne Sonjan napaset tehty. Joo. Tää on about saman värinen. Jos se on tosi lähellä, niin sit mä teen toisen lapasen niinku tosta väristä. Ja sen toisen siitä, mistä multa puuttuu niinku peukalo, niin se riittää siihen se lonka. Mutta jos toi on vähän eri väristä, niin mä katson, teekö mä sit kokonaan niinku tollanen. Semmoset. Joo, sitten Knitting Barberilta. No. Tän. Neulekirja hässäkän. No, siinä on niinku washi-teippejä ja kynä ja tarroja ja sit noita sivuja, et voi käännellä ja väännellä. Kun mulla on se kalenteri, mut siihen ei saa niinku sit irtosivuja, niin mä ajattelin, että se on about samankokoinen kuin tää. Sitten mä voin ottaa tosta irtosivun, sit mä saan sen siihen kalenteriin, sit mä saan sen takas sit kalenterista sit tähän. Et käyttää vähän silleen niinku ristiin. Ja sitten tämmönen oliko tän nimi joku festarisetti? Niin täällä oli kaapeleit. Ja sitten täällä on 4 neulaa. Nää näytti tämmösiltä hyviltä neuloilta, koska mulla on vaan 1 neula. Niin nää ei oo niinku teräviä, vaan nää on tämmösiä vähän tylpempiä. Niistä saa päättelyneuloja. Ja sitten täällä oli joku levy. Mä en oo ihan salaa, että mikä tää nyt on, mutta levy. Ja sitten parit tollaset jotkut. Oi, siellä on pieni koira. Kitchener Stitchin ohje ja niinku yarn weights, mikä on Fingerin Sport Deco, niinku WPI merkintöinä. Ja sit mä oon myös kadottanut suurimman osan mun kaapeleista, mä en tiedä mihin mä oon jemmannut ne, niin nyt ne on uusia. Ja sitten näistä tulee huivi. Tässä on True Creme Janssin värjäämää High Twistia. Ja värit on Agatha Christie, Miss Marple ja Hercule Poirot. Niin näistä mulla on huivi-idea, semmoisen pieneen huiviin. Ja tänä vuonna on myös, ensi vuonna on Agatha Christien kuolemasta kulunut 50 vuotta, niin tämmönen teemahuivi sitten. Niin semmoiset ostokset. Ja nyt me ajellaan hakemaan meidän koirat mun porukalta. Sitten mennään kotiin ja sitten mä otan teidät taas huomenna mukaan. Käydään kuvaamassa yksi video, niin pääsette kurkkaa mikä se on, behind the scenes. Ja sitten vielä tämä sukan eteneminen. Niin kantalappuun ollaan nyt päästy. Mä teen sen vahvistetun ja tässä on nyt 55 kerrosta ja mun mielestä siinä toisessa sukassa on ehkä 50 tai 45, niin tää on vähän pidempi tää varsi. Ja mä veikkaan, että mun lanka riittää, koska niihin ruskanlehen sukkiin meni 104 grammaa ehkä lankaa yhteensä. Ja mulla on tässä nyt 130, niin ei pitäisi olla silleen mitään ongelmaa. Niin nyt kun on valoisaa, niin näkee tehdä jotain, niin mä varmaan tässä matkalla teen tätä. Et voi olla, että sais kantapään ja ehkä kiilakavennukset tehtyä tähän.
Nyt on sunnuntai. Ja nyt Ohdissa kuvataan täällä teille. Nyt mä oon jumissa. Minni Neuloon kanssa yhteisvideo. Löytyy siis meidän molempien kanavalta. Ja mä nyt oottelen täällä, että hän saapuu paikalle. Meillä on tämmönen työtila varattuna. Tässä ei ole verhoja. Mä en tiedä miten kiusallista tää on, kun tossa edessä on siis vessa, jossa käy paljon ihmisiä nähtävästi. Että miten moni jää tuijottamaan. Tossa nyt on joku kyyläsi, kun mä kuulisin itseäni, että mitä mä teen. Sitten ne varmaan katsoo, että miksi mä puhun täällä yksikseni. Mutta tämän verran nyt tänään asiaa. Eli ei kovin paljon. Mä mietin, että pitäisikö mun asetella näitä pöytiä tästä jotenkin vähän eri tavalla, mutta katsotaan. Katsotaan miten käy. Huomenta. Tänään on 23. päivä. Kello on noin 10 ja nyt olisi tarkoitus tänään tehdä juustokakkoa, riisipuuroa. Sitten mennään mun miehen kanssa syömään italialaiseen ja sit vähän lahjojen vaihtohässäkkää. Joku karva suussa saman tien. Ja nyt otetaan täältä työhuoneesta lisää lankaa, koska mun alpakkapaitaan tulee nyt langan vaihto. Koska siitä loppuu nyt ne joku lintu. Ensimmäiset 3 kerää, niin otetaan tästä seuraavat. Vai oliko ne jo toiset 3 kerää? En mä muista. Mutta kohta on helma valmis. Enää joku 9 senttiä helmaa. Ja sitten, nyt mä oon taas kalvuilossa. $9 helmaa. Ja sitten tulee resori ja sit voi alkaa tekemään hihoja. Tää menee vähän pimeäksi. Huivissa etenin eilen aika huimasti, vaikka itse sanonkin. Sukka on kantapään kohdassa valmiina. Tai siis kantalappua, hui kauhea mikä valoilmiö. Kantalappua vähän, mutta mä näytän ton huivin. Tänne me ensin meidän koirat. Siinä on Luka. Niin. Luka hengäs mun kanssa koko aamun. Hengäsitkö? Joo. Ja siellä on Mila. Oho. Hei. Luka. Hei Mila makkara. No. Hei Luka. Niin mä voin näyttää sen huivin. Otetaan se vaikka tähän esille, niin näette sen pituuden, koska tää eteni ihan kivasti eilen. Kun toi lanka loppui tuo. Hei nyt ette voi tapella siellä. Ei, Luka jättää. Luka jättää. No. No niin, koska tämä edistyi mun mielestä aika kivasti eilen. Mä en yhtään muista, että paljon tässä oli viimeksi, kun mä esittelin sitä. Mutta veikkaan, että ei kovin paljon tän jälkeen. On nähnyt tästä niinku, siis ainakin tuplot nyt tämä osio, mitä se on ollut aikaisemmin. Ja mitä seuraavaksi mitata? Että tai siis laskee, että paljonko se mun 3. kaavio on niinku kerroksissa. Ja jos mä haluan tästä 2-metrisen huivin about terallaan, niin sitten pitäisi niin kuin mitata, että
tää montako kerrosta mä vielä tein ennen kuin tulee se kuvio. Niin tää nyt voi jäädä tämmöiseen tosi ärsyttävään vaiheeseen, että mä en jaksa mitata tai laskea sitä mun kuviota, mutta koitetaan olla ahkeria. Ja toi alpakkapaita tosiaan, niin siitä 10 senttiä helmaa, niin sitten se on valmis. Ja tuolla on mun sukkapussi. Ja siitä kantalappua. Joku 6 kerrosta, niin sit pääsis niihin kavennuksiin. Mutta nämä mun projektipussit tosiaan hengaa tässä sohvan. Mikä tää nyt on? No, tossa sohvatyynyjen päällä. Yleensä siinä ei ole näin montaa, mutta kun mä nyt oon neulonut tässä alhaalla ja kuljeskellut ja ollaan käyty ties missä ja muualla, niin ne on helposti tässä saatavilla sitten. Itse asiassa nuo langat ehkä kannattaa pelastaa tonne. Noin. Ja näitä mä nyt varmaan väännän tässä jouluna. Tai että en varmaan aloita mitään uutta ennen kuin joko tää paita on valmis tai tää huivi. Sitten mä aloitan ehkä jonkun toisen ison. Silleen, että mä koitan kuitenkin saada nää eka valmiiksi. Mut nyt mennään tekemään riisipuuroa ja sitä kakkua. No niin. Tuolla takana näkyy jotain normaalia elämää, niin sanotusti. Siellä on kaikkia joululahjajuttuja ja mun kuoleva persilia ja korianderi. Mutta tässä on nyt, mitä mä aion tehdä. Riisipuuro. Tai siis eilen mä tein tämmöisen ratkaisun, koska multa puuttui puolisia näistä hiutaleista, niin mä laitoin ne valmiiksi. Niin tähän tarvii vaan lisätä se, mikä siitä puuttui. Sitten me tehdään se juustokakku. Se on muotoa laktoositon ja mulla on tämmönen rahkajuustokakun ohje. Tää on, voin laittaa tän linkin tonne, mutta kuvaukseen tän Amalian maailma. Paras rahkajuustokakku, todella helppo valmistaa. Ja tässä on käytetty valionkuningatar rahkaa ja sitten myös Birkan Crème Fraîche, ranskan kermaa. Mutta mehän ei niin tehdä. Mä yleensä, jos mä teen jotain tämmöisiä kakkujuttuja, ja mulla on siinä joku oma sovellus, niin sit mä niinku yhdistelen noita ohjeita. Et tästä mä nyt otan ainakin ton pohjan, mihin tulee näitä digestiivikeksejä ja sitten voita. Sitten ton täytteen, niin mulla oli joku toinenkin ohje. Taisi olla Kotilieden järisyttävän hyvä sitruuna juustokakku ilman liivatetta, koska mä en jaksa sitä liivatetta säätää. Niin tässä oli vähän erilainen pohja, kun tässä oli valkosuklaata. Ja sitten täytteessä tässä on kuuhukermaa, maustamaton tuorejuustoa ja sitten on sokeri, sitruunamehua ja tämmöistä. Tuossa toisessa oli täytteenä, nyt mä hävitin sen tuolla, sitä rahkaa, roskankermaa, maustamaton tuorejuustoa, kananmunan, sokeri, perunajauhoi. Niin mä nyt teen jotain, koska me laitetaan sinne nyt 2 näitä tuorejuustoja, mikä tää oli, maustamaton tuorejuustoa, ja sitten 2 karpalo-kinoskirahkaa. Mulla ei mitään muistikuvaa, mitä mä tein niin kuin viime vuonna tai minkä ohjeen mukaan. Mutta mun mielestä
mä en kyllä laittanut sinne enää sit mitään muuta. Katsotaan mitä tosta nyt tulee. Mä veikkaan, että se kyllä pysyy ihan varmaan hyvin kasassa ihan tolleekin. Siihen ei välttämättä tarvitsisi sitä kananmunaa tai... Mitä siinä toisessa nyt taas oli? Mä nyt niinku vihaan tätä uutta. Kuohukermaa. Sitä on 2,5 desiä. Ja sit sokeria. Joo, me laitetaan vaan nää. Sitten siitä tulee mitä siitä tulee. Ja sitten siihen päälle, koska se saattaa sitten ehkä näyttää vähän epämääräiseltä, niin varauduin kinuskikastikkeella. Tätä laitetaan sitten semmonen kerros siihen. Sitten mulla on myös just se niin näyttää aivan hirveältä, niin vispikermaa. Ja sitten viime vuodelta koristeeksi kanelitankoja ja tähtianista. Niin saa vähän silleen joulusen koristelun. Mut tulee tämmönen kinuski karppalokakku. Moi ja hyvää jouluaattoa. Hyvää joulua. Ja hyvää uutta vuotta. Tää on nyt vikaklippi, minkä mä vähän kuulun. Täällä taas koirat rehuu. Mut nyt se, mitä jotkut on ehkä odottanut. Avataan tää Säijävuolin adventtikalenterin viimeinen luukku. Sitten mä hilpasen joulun viettoon tästä. Vähän pohdin vielä, että mitä on tän päälle. Pidänkö jouluna tätä uutta paitaa vai jotain muuta. En vielä tiedä. Ja en tiedä mitä laitan hiukset, mitkä korut laitan, mutta se varmaan tässä selviää. Mutta nyt ensin tämä. Avataan eka tää lanka ja sit katsotaan, että mikä on tämä. Nyt en odottanut tällaista väriä. Tämä on aivan yllätys. Siis tämmönen... En mä tiedä. Tän nimi on Main Character. Ja siis kyllä. Ihan selkeä semmoinen. Tää on vähän niinku tommonen oranssihtava punainen. Mut sit... Vähän niinku tää, mut vaan niinku Main Character tästä väristä. En mä tiedä, miten mä tätä kuvailisin. Ihan superkiva. Ei ollut keltainen, mitä mä toivoin, oletin. Ja ihan superkivan näköinen, niin kuin settinä. Tämä, katsokaa nyt näitä. Tää on ehkä vähän siis maailman surkein varoitus tässä, mutta sininen, tommonen rauhallinen, punainen, semmonen maaleanpunainen ja suklaaruskea ja sitten tommonen tulppaan niin vihreä ja nyt on toi tommonen tonttujen kesäloma. Ihan superihana värinen. Niinku tää setti. Ja nyt... Mikä on tämä? Mitenköhän tän saisi mitenkään niinku fiksusti auki. Ei mitenkään. Täällä on 2 asiaa. Ja tää toinen aukesi matkalta. Säijävuolin nukkakampa. Selkeästi
kun mä tilasin tän jo silloin elokuussa vai syyskuussa, ja mä pohdin sitä nukkakampaa jo silloin, niin selkeästi se mun ajatus on kulkeutunut säijävuolille asti, koska tää nyt oli semmoinen. Mutta mä en ostaa jo sieltä messuilta yhden. Pitää ehkä nyt antaa lahjaksi sitten. Tai viedä mökille tai vanhemmille tai jotain. Mä en tiedä, onko se heillä nukkakampaa. Mut mut ihan superkiva. Et tuli niinku nukkakampa. Koska se on aika niinku silleen hyödyllinen asia. Ja itsellänikään sitä ei ollut ennen kuin sen viime kuussa ostin. Ja sitten täällä oli, tää boksi oli vähän auennut. Niin sen takia mä vähän huolestuin, että onko jotain tipahtanut, mutta ei ollut. Ja täällä on siis tämmöinen vihreä säilyvuoden laatikko, missä on silmukkamerkkejä, jotka sieltä syöksyvät ulos. Antokaa mä tänne levitin 2. Ja nää on näitä onks nää kaikki? Kyllä. Näitä hehkulampun mallisia, näitä on kultaisia, ruusukultaisia ja sitten hopeisia. Eli tämmöinen toiselta puolelta ja se on mitenkään fiksusti näin. Tämän mallisia. Niin näitä on täällä nyt kasa. Ja näitä mä käytän siis ihan sikana, niin olen tyytyväinen, erittäin tyytyväinen tähänkin. Ei sanottu, että montako näitä on. Montakohan mä arvioisin. Olisiko ehkä 10 per väri? Olisiko ehkä 30? Mutta tää laatikko on superkiva. Ainoa vaan, että tää ei kyllä niinku pysy kiinni itsestänsä tai että tää niinku aukeaa, jos tää on jossain pussukassa, mutta tätä voi pitää kyllä tuossa pöydällä. Tässä työpöydällä, missä me neulonmerillä, kun on etäkokouksia. Niistä mä voin täältä nappaa, jos tulee tarve. Ja tää laatikko on siis jotenkin ihan supersepä. Mä tykkään tosi paljon tästä väristäkin. Tämmöinen, älä nyt tarkenna mun paitaa kuin tähän laatikkoon. Sitten kultaiset yksityiskohdat ja vihreä laatikko. Söpö. Mutta sellainen Säilyvuolin adventtikalenteri tänä vuonna. Vähän kyllä kiinnostaa, että millainen on ollut se semisolidi. Oliko se sen nimellä se toinen? En muista. Mutta se, missä ei ollut yksivärisiä lankoja, vaan niitä värikkäitä. Kiitos kun katsoit videon. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Saa tykätä, saa tilata kanavan, saa jättää kommenttia. Miten itse vietät joulua? Ootko ottanut jouluneuleita? Onko sulla jouluneuleita? Ja mitä ikinä. Niin saa kommentoida, niitä on aina kiva lukea. Ja mut löytää Instagramista nimellä Nitsinki. Hyvää joulua ja uutta vuotta. Ja me nähdään taas sit seuraavassa videossa. Moikka!